Joo, rauhaa teille kaikille. Mukavaa olla täällä Harjavallassa ja siitä taitaa nyt vähän olla aikaa joku noi monennäköiset terveysjutut niin sotki tätä meidän elämää tässä näin. Muutama vuosi sitten, 2-3 vuotta sitten tuli yllätyksiä. Ja lämmin kiitos siitä, että oot seisseet koulutyön takana. Näissäkin vaiheissa, kun oli vähän erikoista ja vähän erilaista, niin olette ollut mukana, olette ollut tukena kaikella tavalla. Että tosi iso kiitos siitä teille kaikille. Ja tietysti toi viime kevät, niin se pikkuhiljaa rupesi avaamaan koulun ovia. Satakunta oli kyllä kieltämättä niin kuin sen pahimman korona-ajan, niin tämä koulut oli kiinni. Eli täällä noudatettiin niitä ohjeita, mitä tuli THL:ltä ja opetushallitukselta ja näiltä. Mutta ei se sulkenut koulutyötä. Nimittäin me tehtiin toi videoita ja osaltaan myös niin kuin koulujen pyynnöstä. Tehtiin muun muassa näillä muppetnukeilla, Sakulla ja Penalla, niin tehtiin useampia videoita. Ja sitten kun tämä rupesi viime vuosi sitten keväällä helpottamaan tämä tilanteet, niin meillä oli yhdellä paikkakunnalla oli sitten palaveri rehtoreiden kanssa. Ja sieltä sitten yhdeltä rehtorilta tuli pyyntö, että voitaisiinko me jatkaa niiden tekemistä, niiden videoiden tekemistä. Ja ilman muuta siihen täytyy vastata. Ja niin kuin tämä rehtori sanoi sitten, että kun opettajat pystyy näyttämään niitä silloin, kun heille parhaiten sopii. Ja sitten tuossa porukalla mietittiin, missä oli Jukka ja sitten Jukan poika Mikael, niin mietittiin sellaista, että koska nyt se antaa sen tietynlaisen vapauden myös enemmän laittaa siihen evankeliumia. Kouluissahan ei saa julistaa, mutta me saadaan kertoa Raamatun kertomuksia ja varsinkin silloin, kun niitä uskontotunnilla näytetään, niin siinä on semmoinen toisenlainen vapaus. Hyvin teette, kun muistatte edelleen koulutyötä ja ennen kaikkea tietysti Harjavallan kouluja, yläkoulua ja sitten alakouluja molempia. Ja tässä koulutyössä mun mielestä se on aina sellainen hieno juttu, jos koulu saadaan tänne seurakunnan tiloihin. Ja kyllä mä semmoista vähän nyt niin kuin haikailenkin sitä, että tuo alakoulukin saatais vaikka tänne keväällä, ainakin tuo lähellä oleva koulu. Se on kuitenkin, ajattelen sen niin, että seurakunta tulee tutuksi. Ja lapset näkee, missä on seurakunta, minkälainen on seurakunta. Ja jos se voisi omalta osaltaan olla myös laskemassa sitä kynnystä, tulla tänne seurakuntaan myös sisällä muulloinkin. Mutta katsotaan, nämä aina käynnistyy. Tässä menee viikko, kaksi, kun rehtoritkin laskeutuu taas lomien jälkeen takaisin tähän normaaliin arkeen, niin sitten sen jälkeen pystyy alkaa vähän kyselemään. Niin kuin sitä, että miltä se kuulostaisi. Ja tietysti muitakin suunnitelmia on sitten. Mutta niihin palataan sitten, kun ne rupeavat valmistumaan tai selkiämään sitten tarkemmin. Mutta iso kiitos esirukouksista. Kiitos siitä, että olette olleet mukana. Niin ja tietysti onhan Tommi ja Annukka on varmasti kertonut siitä, että mehän ollaan yhtenä toimijana tuolla yläkoulun puolella, kun siellä on tämmöinen olokorjaamo. Seurakunnan ja kaupungin kanssa, niin ollaan siellä aina silloin tällöin oltu Annukan kanssa ja katsotaan sitten, miten tästä jatketaan eteenpäin. Mutta ne ovet on sinne koululle tämän olokorjaamon puitteissa auki. Eli perjantaisin siellä on ollut joku meistä toimijoista aina juttelemassa niiden oppilaiden kanssa. Ja tämähän oli sellainen homma, että se lähti niin kuin kaupungin ja koulujen puolelta pyyntö. Että voisiko tulla aikuisia sinne niiden oppilaiden seuraksi. Eli sieltä lähti ja se yhteistyö on ollut äärettömän hyvää niin kaupungin kuin seurakunnankin kanssa. Ja me ollaan tehty aina näitä koulutyön puitteissa niin tehty tämmöisiä uutiskirjeitä ja nytkin mä otin niitä mukaan ja laitoin tuonne eteisaulaan niin siellä pöydällä, että tästä saa ottaa mukaan. Siinä on vähän ihan valtakunnallista koulutyöstä, mutta sitten on myös tästä meidän oman alueen koulutyöstä. Hyvin teette, kun muistatte rukouksissa edelleen. Se, mitä mä ajattelin teidän kanssa, niin vähän
puhua tai jutella teille, niin oikeastaan vähän sellaisesta näkökulmasta katsellaan, että mitä meillä on, mitä meille on annettu. Ja lähdetään liikkeelle Mooseksesta. Mooses, joka kasvatettiin siihen kaikkeen egyptiläiseen viisauteen, ja hän sai sen kaiken sen aikaisen parhaan mahdollisen tiedon ja osaamisen ja taidon. Eli hänellä oli elämässä mahdollisuuksia, mutta hän oli hebrealainen. Ja kun hän näki sitten sen, että hänen kansalaisiansa ja hänen heimoansa kohdeltiin kaltoin, hän otti sen oman käden oikeuden ja toimi niin kuin te tiedätte, miten hän toimi. Ja joutui sen takia pakenemaan. Ja mennään toiseen Mooseksen kirjan 3. lukuun ja sen alkuun. Ja Mooses kaitsi appensa Jetron, Midianin papin lampaita. Ja kun hän kerran ajoi lampaita erämaan tuolle puolelle, tuli hän Jumalan vuoren Horebin juurelle. Silloin Herran enkeli ilmestyi hänelle tulen liekissä keskellä orjantappurapensasta. Ja hän näki, että pensas paloi ilmi tulessa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Niin Mooses sanoi, minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä, miksi ei pensas pala poroksi. Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, huusi hän, Jumala, hänelle pensaasta ja sanoi, Mooses, Mooses, hän vastasi, tässä olen. Hän sanoi, älä tule tänne, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Ja hän sanoi vielä, minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Ja Mooses peitti kasvonsa, sillä hän pelkäsi katsoa Jumalaa. Ja Herra sanoi, minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä ja kuullut heidän huutonsa sortajansa tähden. Niin minä tiedän heidän tuskansa. Eli Jumala piirsi sen tilanteen, missä Israelin kansa Egyptissä eli, piirsi sen Mooseksen kasvojen eteen ja antoi samalla Moosekselle tehtävän. Mutta mikä oli sitten Mooseksen vastaus siihen? Hän oli kulkenut oman polkunsa, tullut sieltä niin kuin semmoista, voisi ajatella näin, että semmoista mahtavasta egyptiläisestä, kun hän siellä oli kasvanut siinä kulttuurissa ja varmasti hänen itsetuntonsa oli siinä kohtaa kunnossa ja oli niin kuin sellainen voimiensa tunnossa. Mutta se polku kulkikin niin, että hän joutui pakenemaan tosissaan sieltä Egyptistä. Ja hän oli kulkenut sen oman erämaataipaleensa. Ja nyt oltiin tultu sitten Horebille. Oli varmasti ne ajatukset, mitä joskus oli ollut, niin ne oli kaikki romuttunut. Ja ajattelu, että hänestä voisi tulla joku suuri johtaja, en mä tiedä, mutta voisi näin ajatella. Mutta ne kaikki oli viety häneltä. Ja oli tavallaan se oma koulu käyty läpi. Ja tosissaan 4. luvussa sitten, mitä Mooses, että kun Jumala piirsi sen tehtävän, niin mikä oli Mooseksen vastaus ihan alussa? Katso, he eivät usko minua, eivät kuule minua, vaan sanot, ei Herra ole sinulle ilmestynyt. Eli epävarmuus oli tullut sinne, myös se semmoinen oma osaamattomuus, oma voimattomuus sen suuren tehtävän edessä, mikä hänen eteensä oli piirretty. Mutta mitä Herra sanoi hänelle siinä kohtaa? Mikä sinulla on kädessäsi? Ja siihen Mooses vastasi, että sauva. Mikä sinulla tai mitä sinulla on kädessäsi? Ja se oli sauva. Jumalalla oli suunnitelma käyttää Moosesta tämän suuren kansan tai tämän kansan pelastusoperaatiossa ja hän pyytää Moosekselta sitä, mitä hänellä on, eli sauvaa. Jos me ajatellaan jotakin tämmöistä sauvaa, niin perin arkinen väline, perin semmoinen, ei mitenkään semmoinen hohdokas. Se oli semmoinen, mitä oli käytetty. Hän oli käyttänyt sitä päivittäin, kun hän oli paimentanut niitä lampaita. Se oli varmaan kulunut. Ei se ollut mikään hieno jalopuu, todennäköisesti mistään jalopuusta. Se oli hyvin semmoinen arkinen. Hän oli tottunut käyttämään sitä. Hän oli tarvinnut sitä siellä, kun hän oli paimentanut niitä lampaita. Ja se, mitä Jumala pyysi, oli nyt sitä sauvaa.
mitä hänellä oli. Ja jos me ajatellaan, niin siinä kohtaa, kun Mooses kävi Jumalan kanssa tätä keskustelua, niin ei hän tiennyt, mitä tulee tapahtumaan. Ei hän osannut aavistaa sitä kaikkea, miten Jumala tulisi käyttämään sitä sauvaa, joka Mooseksella oli. Ja kun Mooses sen Jumalan käskystä ja Jumalan voimasta toimi niin kuin Jumala sanoi, mitä tapahtuu? Me tiedetään se. Mooses ei tuossa vaiheessa tiennyt sitä. Me tiedetään se, kuinka punainen meri aukesi. Me tiedetään se, kuinka kalliosta tuli vettä. Ja se oli se, kun Mooses työskenteli sillä, mitä hänellä on, niin hän sai nähdä Jumalan ihmeitä. Toinen henkilö, jonka mä haluan ottaa Raamatusta tässä kohtaa, on David. Pieni paimen poika. Ja hänen kohdallensa tuli kohtaaminen Goliatin kanssa. Niin kuin me kaikki muistetaan, niin Daavidille yritettiin niitä kuningas Saulin vaatteita ja varusteita pukea päälle. No, jos ajatellaan, että oli kuitenkin iso mies ja tämä pieni poika, niin jo pelkästään näin ajatellen, niin se on hivenen huvittavan näköistä, kun tämmöinen pieni poika laittaa päälle suuren miehen vaatteet, suuren miehen varusteet. Ne ei sopinut, mutta niitä yritettiin ja ajateltiin, että näillähän se voitto tulee. Mutta miten David lähestyi Goliattia? Ensimmäinen Samuelin kirja ja 17 luku ja 40, siitä jakeita eteenpäin muutamia. Ja hän otti sauvansa käteensä, valitsi purosta 5 sileää kiveä, pani ne paimen laukkuun, joka hänellä oli linkokivisäiliönä, otti lingon käteensä ja meni filistealaista vastaan. Jakeessa 45. Mutta David sanoi filistealaiselle, sinä tulet minua vastaan peitsen ja keihään voimalla, mutta minä tulen sinua vastaan Herran Sebaotin nimeen, Israelin sotajoukon Jumalan, jota sinä olet häväissyt. Ja 50 jae. Niin sai David voiton filistealaisesta lingolla ja kivellä ja löi filistealaisen kuoliaaksi, eikä Davidilla ollut miekkaa kädessään. David oli myös paimenpoika ja hän oli varmaan tottunut siellä niin kuin näiden lingon ja kivien kanssa pelaamaan, kun hän on ollut paimentamassa niitä lampaita. Hän on tarvinnut kenties niitä, kun hän on suojellut niitä lampaita. Ja tietysti jos ajatellaan, että tämmöinen pieni poika, niin onhan se linkoja, kaiken näköisiä ritsoja pienet pojat on käyttäneet. Ja miksei tytötkin ole aikanaansa käyttäneet ja kokeilu, kuinka niillä toimitaan. Hän oli tottunut siihen, sitä käyttämään. Ja se, mitä hän sitten sanoi Goliatille, suurelle Goliatille, joka siinä edessä oli, sinä tulet vastaan, minua vastaan, miekan ja keihään kanssa, mutta minä tulen sinua vastaan Herran Sebaotin, Israelin taistelurivien Jumalan nimissä, jota sinä olet häväissyt. David niillä sileillä kivillä ja sillä lingolla, niitä apuna käyttäen, hän toimi niin kuin Jumala halusi. Hän toimi niillä, mitä hänellä oli, ja hän sai voiton tästä Goliatista. Sitten voidaan vielä ottaa Uuden testamentin puolelta. Tämä pieni poika, jolla oli 5 leipää ja 2 kalaa. Markuksen evankeliumin 6. luvussa 37-38. Mutta hän vastasi heille ja sanoi, antakaa te heille syödä. Niin he sanoivat hänelle, lähdekö me ostamaan leipää 200 denarilla antaaksemme heille syödä. Mutta mikä Jeesuksen vastaus oli tähän? Toivottavasti se oli hyvin luonnollinen. Hän kysyi, että montako leipää teillä on? Ja siellä oli tämä pieni poika, jolle äiti oli pakannut eväät, 5 leipää ja 2 kalaa. Oli ajateltu, että ne riittää tälle pienelle pojalle.
Mutta mä uskon, että siellä oli myös varmasti muitakin, joilla oli eväitä, mutta kenties he pistivät niitä piiloon. Tiedettiin, että kun lähdettiin katsomaan Jeesusta ja kuuntelemaan Jeesusta, niin siinä menee aikaa, siinä menee se päivä, kun hujahtaa vaan eteenpäin, kun kuunnellaan Jeesusta. Mutta tämä pieni poika oli sellainen, joka oli valmis antamaan ne omat eväänsä, ne 5 leipää ja ne 2 kalaa Jeesuksen siunattaviksi. Ja niin Jeesus otti ne 5 leipää ja 2 kalaa ja katsoi ylös taivaaseen ja siunasi ja mursi ne ja antoi ne opetuslapsille. Ja me muistetaan, kaikki sai kylliksi ja vielä jäi jäljelle, vielä jäi tähteeksi. Oli Mooses, jolla oli sauva. Oli Daavid, jolla oli linko ja jolla oli ne kivet. Oli tämä pieni poika, jolla oli ne eväät, ne 5 leipää ja ne 2 kalaa. Eli näin ajatellen niin hyvin pienet, hyvin vaatimattomat jutut, mutta ne oli, mitä heillä oli. Ja Jumala on siunannut meitä jokaista. Meillä on erinäköisiä asioita. Se voi tuntua hyvinkin vähäpätöseltä, että no eihän tästä ole mihinkään. Hyvin satakuntalaista ajatusta, että no eihän musta ole siihen, eihän musta ole siihen, eikä musta ole tähän. Mutta Jumala on antanut meille kaikille jotakin, millä me voidaan siunata toinen toisiamme. Meillä siis on. Huolimatta siitä, vaikka saattaisi tuntua, että ei ole, niin siitä huolimatta meillä on. Ja se, mikä rukous tänä päivänä mun sydämestäni nousee, se, että Jumala avaa meidän silmät näkemään se, mitä meillä on. Millä me voidaan palvella häntä, millä me voidaan palvella toinen toistamme. Kerrotaan semmoista 78-vuotiaasta Ethelistä, joka tuli pastorin puheille. Ja hän sanoi, että hän voisi joskus tulla seurakuntaan soittamaan pianoa, mutta siinä seurakunnassa oli ilmeisesti niin erikoinen tilanne, että säästäjää oli pilvin pimein ja tätä mummua ei sitten tarvittu. Ethelillä oli semmoinen, pihassa oli ruusuja ja hän sitten hoiteli niitä ruusuja siinä pihassaan. Ja sitten erään kerran tämmöinen kiinalainen yliopisto-opiskelija pysähtyi katselemaan ja ihastelemaan sitä Ethelin ruusutarhaa. Tämä mummo kutsui sitten tämän kiinalaisen sisälle, tarjosi teetä, oli ystävällinen. Eli tuo kiinalainen opiskelija vieraassa maassa tuli kohdatuksi ja sai ystävällistä kohtelua. Ei mennyt aikaankaan, kun sitten tämä opiskelija ei tullutkaan yksin, vaan tuli toisen kaverinsa kanssa, opiskelijakaveri kanssa, ja sai aivan saman kohtalon. Sai saman hienon, ystävällisen kohtelun. Ja tuli aika, jolloin Ethelin oli aika lähteä tästä ajasta. Hänen hautajaisissaan istui 70 kiinalaista opiskelijaa, joiden elämään oli Ethel vaikuttanut niin, että he olivat tulleet uskoon. Pienillä teoilla, kun me tehdään ne Jumalalle, kun me tehdään ne toisille, voi olla äärettömän suuri vaikutus. Me ei tiedetä sitä, eikä tulla kenties tässä ajassa koskaan tietämään, mitä kaikkea niillä pienillä teoilla voidaan saada aikaiseksi. Mutta Jumala tietää. Ja kenties jonakin päivänä se myös tulee näkyväksi, jos ei tässä ajassa, niin kenties iankaikkisuudessa. Tähän loppuun. Tässä ovat käteni tarttumaan sinun työhösi. Tässä ovat jalkani kulkemaan sinun tehtäsi. Tässä on sydämeni, täytäthän sen ilollasi. Saakoon elämäni, saakoon tekoni, saakoon sanani, saakoon ajatukseni kirkastaa sua Herrani. Meille annetaan mahdollisuus elää niissä Jumalan mahdollisuuksissa sillä, mitä meillä jokaisella on. Siunattua päivää teille kaikille.
Erinomaisen kaunista talvista sunnuntaipäivää teille kaikille. Toivottavasti teillä on hyvä päivä. Mä jatkan hiukan tästä, mitä sinulla on, ennen kuin tuon tämän sitten vähän tämmöiselle henkilökohtaisemmalle tasolle, tämän mitä täällä on tänään kuultu. Eli mennään Vanhaan testamenttiin, ensimmäinen kuningasten kirja, luvusta 17, jakeet 10-12 ja sitten 15. Tämä kertoi Eliasta ja siitä, kun siellä oli nälänhätä. Niin hän nousi ja meni Sarpatiin, ja kun hän tuli kaupungin porteille, niin katso, siellä oli leskivaimo keräilemässä puita. Hän huusi tälle ja sanoi, tuo minulle vähän vettä astiassa juodakseni. Kun hän meni hakemaan, huusi hän hänelle ja sanoi, tuo minulle myös palanen leipää kädessäsi. Mutta hän vastasi, niin totta kuin Herra sinun Jumalasi elää, minulla ei ole leipäkakkuakaan, vaan ainoastaan kourallinen jauhoja ruukussa ja vähän öljyä astiassa. Ja katso kerättyäni pari puuta, minä menen leipomaan itselleni ja pojalleni syödäksemme ja sitten kuollaksemme. Niin hän meni ja teki niin kuin Elia on sanonut, ja hänellä sekä myös Elialla ja vaimon perheellä oli syötävää pitkäksi aikaa. Tämä on mielenkiintoinen kertomus monessakin mielessä, ja se ajattelutapakin, joka tällä naisella oli, että tässä nyt sitten viimeisen kerran syödään ja sitten me kuollaan. Ei kauhean toivorikas tilanne ollut tämä, eikä toiveikas tämä naisen tilanne. Ja siihen tulee sitten vielä joku sotkemaan ja huutelemaan, että tuo minulle leipää. Ja sitten vielä on niin, siis ajatelkaa, tietyllä tavalla aika röyhkeästi sanottu, kun toinen sanoo, että ei minulla ole, että kun yhdeksi kerraksi ja sitten me kuollaan, niin Elian kommentit oli, että tuo minulle ensin. Se aika semmoinen, niin kuin, että ei hyvänen aika, kui kehtaa. Mutta kehtäs kyllä, koska se oli varmasti Jumala, joka siellä taustalla vaikutti sekä lesken elämässä että Elian elämässä. Mutta mä luulen, mulla on semmoinen käsitys, että Jumala ei olisi pakottanut, jos tämä nainen olisi kieltäytynyt. Ja jos nainen olisi kieltäytynyt, mikä olisi ollut aika lailla ymmärrettävääkin, ja leiponut sen leivän ja syöttänyt sen pojalleen ja itselleen ja sen jälkeen kuollut, niin se olisi ollut siinä. Tämän naisen ja pojan kohdalla ei olisi tullut siunausta.
Mutta kun nainen ajattelikin asian toisin päin, että hän tekee Jumalalle, niin kuin Raamattu sanoo, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muukin teille, tämä teille annetaan. Niin se teki sen sitten, että hän antoi Elialle ja tuli siunaus. Siunaus on iso asia. Helposti me sanotaan vaan, että siunausta, siunausta. Mutta oikeasti siunaus on iso asia. Se on semmoinen positiivinen asia, jota me kaikki tarvitsemme. Ja joskus se siunaus tulee ikään kuin negatiivisessa muodossa, mutta se siitä huolimatta myöhemmin osoittautuu siunaukseksi. Jos sinäkin katsot vuosia taaksepäin, ainakin osa teistä on jo muutaman 10 vuotta elänyt, ja niitä tilanteita, joita siellä on ollut, niin on varmasti ollut joku tilanne ainakin, jolloin on ajatellut, että ei hyvänen aika, kun Jumalakaan ei tähän vastannut, vaikka minä kuinka pyysin. Mutta sitten jälkeenpäin, nyt kun ajattelee, niin se oli sittenkin siunaus, että Jumala ei vastannut siihen rukoukseen niin kuin minä pyysin. Ja sitten kuinka paljon enemmän on tämmöisiä, että me ei koskaan saada niin kuin ymmärrykseemme millään tavalla, että miksi tämä meni näin kuin tämä meni, miksi Jumala ei vastannut. Mutta tuolla ylhäällä sitten, jos se vielä siellä kiinnostaa, niin siellä sitten saa vastauksia, että minkä takia. Koska mä uskon, että Jumala on kuitenkin meidän kaikkien kanssa ja Jumala tahtoo meitä johdattaa ja käyttää meitä niillä lahjoilla, joita meillä on. Jos ajatellaan nyt vielä tätä Sarpatin leskeä, niin tällä naisella, niin kuin Merja täällä sanoi, tai toi julki, että lähdettiin siitä, että mitä toisella on. No ei sillä Sarpatin leskellä kyllä paljoa ollut, mutta oli sillä sen verran, että se sen yhden leivän pystyi tekemään ja sillä lähtemään liikkeelle. Ja kun Jumala siunasi, niin tapahtui ihmeellisiä asioita. Se ei tarkoita sitä, että pitäisi olla niin kovin hääppöiset ne alkulähtökohdat tai kovin voimakkaat ne asiat, joita kenelläkin on, mutta Jumala pystyy käyttämään. Muistan lukeneeni, ja joku teistäkin voi muistaa semmoisesta pesijänaisesta, joka se Fia sen nimi, taisi olla Englannissa joskus kauan sitten. Köyhä nainen, joka elätti itsensä, hänellä ei siis ollut perhettä, eikä hänellä ollut edes vakituista asuinpaikkaa, vaan hän elätti itsensä pesemällä pyykkiä aina milloin kenenkin kotona, ja sai sitten ruuan ja yösijan ja pikkasen rahaa. Ja tällä rahalla hän pisti suurin piirtein käsittääkseni kaiken lähetystyöhön ja kannatti yksin montaa lähettiä. Ei hänellä paljoa ollut, joku olisi sanonut, ja Fiekin olisi voinut hyvin sanoa, että ei mulla mitään, no hyvä kun mä itselleni jotain saan. Mutta hän ajatteli asian toisinpäin ja Jumala käytti Fiaa ja mä jotenkin vain ajattelen, että sitten kun ollaan siellä taivaan kirkkaudessa, niin Fiaa juhlitaan ja mulle sanotaan, että no pääsit säkin nyt sitten tänne armosta. Ja kun sitä ojentaa kättänsä, että no nyt se palkanmaksu on, niin tämmöiselle, joka on elantonsa saanut evankeliumin työstä, niin voi tulla vastaus, että kuule, sulla on jo maksettu, että on onnellinen, että pääsit tänne. No joo, mistä minä tiedän ihan tarkkaan, miten Jumala ajattelee, mutta jotakin kuitenkin tällaista se on, että se mitä meillä on, se ei välttämättä ole paljon, mutta se on kuitenkin se mitä Jumala pystyy käyttämään. Ja kun mä menen tässä puheessani sitten vielä loppupuolella tämmöiseen asiaan kuin esirukoukseen, niin se on yksi asia, jota me kaikki pystymme tekemään. Ja tietysti varsinkin silloin, kun on hyvässä kunnossa ja on sen verran terve, että pystyy keskittymään. Muistan, kauan sitten olin jostain asiasta sairaalassa ja makasin siinä sairaalan bedillä. Ja siellä oli iso kello, oli ihan mua vastapäätä. Ja mä ajattelin, no nyt tämähän on hyvä tilanne. Täällä on aikaa rukoilla ja sitten pistin silmät kiinni ja yritin keskittyä ja taisi vähän sattuakin johonkin ja rukoilin ja avasin silmät, oli minuutti mennyt.
Ja mä totesin, että ehkä mun kannattaa rukoilla enemmänkin silloin, kun vielä niin kuin jollain tavalla on tolkuissansa ja kun niitä voimavaroja on. Ja siinä yhteydessä mulle tuli myöskin se ajatus aika voimakkaasti, että niin, että kyllähän niitä ihmisiä on, jotka pystyy tekemään parannuksen kuolinvuoteellaan, mutta ei se kyllä kaikilta onnistu. Kyllä sitä saattaa olla niin huonossa kunnossa, että ei yksinkertaisesti kykene tekemään yhtään mitään, vaan olemaan siinä, että se kipu, se tuska ja se tilanne on niin vaikea, että ajattelen näin, kun itse olin siitäkin jo aikaa, luulin kuolevani sairaalassa, kun olin, ja, niin mun ainoa ajatus oli, kun puhelin soi, kun Merja soitti silloin, niin mä ajattelin, ei. Mä vihasin sitä puhelintakin, kun mä olisin halunnut vaan käpertyä siihen sänkyyn tällä tavalla ja olla niin kuin itseni kanssa vaan, että mitään ratkaisuja en mihinkään suuntaan olisi pystynyt tekemään. Mutta Elia sai avun. Sekin on tässä yksi pointti tässä, että Elia sai avun. Mutta ehkä se suurempi pointti vielä oli meille opetukseksi, että miten tämä leski toimi ja minkälaisen siunauksen hän sai. Ehkä meistä kaikista ei ihan Eliaksi ole, mutta tuollaiseksi köyhäksi leskeksi ehkä sitten jo paremminkin luonnutaan siinä, kun näitä asioita ajatellaan. Mä olen kotoisin kodista, jossa ei hengellisiä asioita niin kauheasti viljelty siinä vaiheessa, kun minä olin nuori tai lapsi, sitten paljon myöhemmin kyllä, mutta ei siinä vaiheessa. Ja kuitenkin Jumala kutsui, mä uskon, että Jumalalla oli mulle suunnitelma, jota mä en tietenkään yhtään tajunnut, että minkä takia, enkä oikeastaan tajua vieläkään. Mutta joka tapauksessa muistan semmoisen tilanteen, kun hengelliset asiat alkoi mua kiinnostaa. Ja muistan semmoisen yksittäiskohdan, kun pikku Jukka 13V kävelee linja-autopysäkille, tai linja-autopysäkiltä, en muista enää kumpiin päin, kotiin tai kotoa, ja täällä rinnassa kaihertaa niin mahdottomasti. Ja se oli aivan varmasti taivas ikävää, Jumalan ikävää. Ja sen verran mä jopa tajusin, että jotain sellaista se on, koska huolimatta siitä, että kevätaurinko paistoi komeasti ja taisi jo leskelehtiä olla, niin minä lauloin itsekseni monestakin syystä, niin ainoa hengellistä laulua, mikä tuli mun mieleen, ja se oli Heinillä härkien kaukalon. Ja se kertoi siitä, että täällä oli semmoinen jano, siellä kun joku olisi siihen kohtaan tullut, olkoon sitten koulutyöntekijä tai kuka hyvänsä, niin mun elämäni jotkut vuodet, sanotaan kymmenkunta vuotta, olisi mennyt aivan erilaisesti ja tuskin ainakaan huonommin. Mutta ketään ei ollut ja asiat lakkasivat kiinnostamasta. Tuli paljon muita asioita. Tuli, no mopo ei niin kauheasti, mutta tuli musiikkia, tuli tyttöjä, tuli vallankumousta, tuli kaiken näköistä sen aikaista hippikulttuuria, niin ei siinä ehtinyt enää tämmöisiä ajattelemaan. Ja niinpä meni monta vuotta ennen kuin Jumala uudestansa sitten, tai varmaan Jumala olisi kutsunut koko ajan, mutta mä en kokenut sitä sillä tavalla. Ja vasta sitten melkein 10 vuotta myöhemmin, niin Jumala kutsui niin, että olin sen verran aikuinen, sikäli kun 22-vuotiaista voi aikuiseksi sanoa, että mä hiukan ymmärsin, mistä tässä saattaa olla kysymys. Siihen vaikutti myöskin se, että Huittisissa ja siellä päin oli voimakas nuorisoherätys samaan aikaan, että mun ystävieni oli tullut uskoon ja he olivat minua tietysti kovastikin evankelioineet ja joitakin asioita oli mullekin sitten mieleen jäänyt. Ja kun mä tein sen ratkaisun, että mä lähdin tälle tielle, niin mun yksi ystävä
totesi toiselle, että jos 2 viikkoa pysyy, niin tuossa täytyy olla jotain enemmän. Eikä hän siinä mielessä väärässä olisi ollutkaan, koska oli niin levoton ja häilyvä luonteeltani, että jos ei siinä olisi ollut sitä Jumalan puolta, niin en mä kyllä olisi semmoista elämää jaksanut elää. Mutta siinä oli Jumala. Jumala oli kutsumassa, ja tämä on niin merkillinen tämä, enkä ollenkaan väitä, että pystyisin tämän selittämään tai edes käsittämään kunnolla, mutta tämä meidän matka täällä uskon tiellä, se on yhteistyötä meidän ja Jumalan välillä. Kumpaakin tarvitaan. Että semmoinen ajattelutapa, että että minä selviän kaikesta, niin että se oli minä rukoilin ja paranin, niin se on tosi harhaanjohtavaa. Mutta toisaalta yhtä harhaanjohtavaa on sekin, että ei minun tarvitse tässä mitään, että Jumala hoitaa kaiken. Mutta jos otetaan vaikka näinkin yksinkertainen asia kuin kasteelle meno, niin kyllä sinne vaan niin kuin itse täytyy mennä. Vaikka se on Jumalan määräys, mutta kyllä niin kuin itse on lähdettävä liikkeelle. Tai niin kuin yksi kaveri sanoi, että joka oli tupakassa kiinni en sano, että se nyt on mikään taivaaseen menon este, mutta ei se nyt mikään hyvä tapa kuitenkaan ole. Niin toinen sanoi, että et sä tupakasta pääse ennen kuin sä lakkaat polttamasta. Että kyllä ne jollain tavalla kuuluu kuitenkin yhteen, että jos aina pistää tupakan suuhunsa, kun tekee tupakkaa mieli, niin ei se on kauheasti välttämättä rukouskaan auta, että Herra, vapauta mun tästä. Joskus saattaa. Jumala tekee ihmeellisiä asioita. En halua häntä rajoittaa puheessanikaan. Mutta mitä meillä sitten on? Sitten kun mä lähdin evankeliumin työhön, mä olin hetken aikaa huittisissa jopa VT-pastorina, kun sieltä oli joku lähtenyt joku pastori ja totesin, semmoinen, jotkut teistä varmaan muistaa Ojaniemen Markun, joka vähän mun jälkeeni tuli uskoon ja oltiin paljon sitten yhdessä ja mietittiin, että kummallakin oli kutsu Jumalan valtakunnan työhön, mutta ei kumpikaan löytänyt mielessään semmoista asiaa, mihin olisi sopinut. Että vähän niin kuin, että kutsu on, mutta mihin? Että ei Jumalallakaan ole semmoista duunia, mihin me sovittaisiin. Mutta niin, sitä vaan Markku sitten, hänestä tuli Raamatun opettaja, lähetystyöntekijä ja on Raamattukoululla työssä tänäkin päivänä. Ja minä siinä sitten haahuilin, että mitä minä tekisin. No sitten se tilanne meni siihen, että Satakunnan koulutyöntekijä Kyykkösen Tapio oli jäämässä pois ja jäikin sitten pois siitä omasta työstään. Ja minut valittiin toimikuntaan. Se on ensimmäinen toimikunta, johon olen kuulunut. Toimikunta, jonka tehtäväksi tehtiin löytää uusi koulutyöntekijä. En muista kokoonnuttiinko me kertaakaan, mutta toimikunnassa olin kumminkin. No joku sanoi mulle ja mua alkoi itsestäkin tuntua siltä, että mun pitäisi lähteä tuohon, niin kuin siihen koulutyöhön, että toi on mun paikkani. Mutta kun muistatte Tapsan, kitara soi ja laulu soi. Ja mä ajattelin, että mä en ikinä osannut laulaa, enkä mä kitarastakaan mitään ymmärrä. Silloin kun mä olin sivarina Seinäjoella, niin mä sain kitaran käsiini kyllä. Ja muistan sen tilanteen kuin eilisen päivän, kun kämppäkaveri, joka nyt nykyään asuu Floridassa, niin oli toisen sivarin kanssa siinä, jotain juttelivat siinä samassa huoneessa. Mä yritin semmoisesta sinisestä kirjasta niitä sointuja ottaa sieltä. Ja sitten tämä Ari, muuten nimeltään tämä kaveri, sanoi, että kääntyi minun päin. Jukka soittaa jo aika hyvin. Ja mä ajattelin, että muutkin on huomannut. Sitten se sanoi, että tuohonkin voisi laulaa minkä tahansa kappaleen.
Ja mä tajusin, että ei minusta Jimi Hendrixiä taida tulla millään tasolla. Edes köyhän miehen sellaista. Mutta olihan mulla joitain. Mulla oli kaksi asiaa, nyt uskallan näin sanoa muutaman kymmenen vuoden kulumisen jälkeen, että mulla oli kaksi asiaa, jota Jumala käytti. Toki siihen tarvittiin Jumalaa, en mä niitä itse olisi pystynyt käyttämään, mutta siihen tarvittiin myöskin minua. Ja ne kaksi asiaa oli se, että mä olin hyvä suustani. Mä olin nuorempana ollut aina väärässä paikassa hyvä suustani, joka usein saattoi mut vaikeuksiin. Mutta ja toinen tähän liittyvä oli tilannetaju, mikä koulutyössä on tosi tärkeä. Nämä kaksi asiaa mulla oli. Ja Jumala sitten tietysti alkoi jalostaa niitä, ja kun aikaa kului, niin kyllähän sitä tyhmempikin jotain oppii, kun monta kertaa saman asian tekee. Ei niitä ansioita tai niitä avuja niin hirveän paljon ollut, mutta ne mitkä oli, niin ne mä tahdoin antaa Jumalan käyttöön ja Jumala siunasi. Varmaan olisi siunannut enemmänkin, jos olisin enemmän ollut tuon Sarpatin lesken kaltainen, mutta joka tapauksessa jonkinnäköinen siunaus oli. Mä lähdin koulutyöhön vuonna 1984. Ajatelkaa, kuinka kauan siitä on. Tekin olitte vielä nuoria ja nättejä silloin. Siitä on kovin kauan aikaa. Ja maailma oli täysin erilainen. Koulumaailma oli täysin erilainen, yhteiskunta oli täysin erilainen, kaikki oli aivan toisin. Mä muistan vielä senkin ajan, kun koulussa usein tein niin, että niin kuin siihen tavallaan siihen ytimeen yritin aina välillä mennä, että miten pääsee taivaaseen. Kertokaas muuten, miten taivaaseen pääsee. No niin, jaha. Mihin pitää uskoa? Tiedättekö te sen, mihin pitää uskoa? Ai niin kuin tämä on Satakunta, eihän tämä mene näin täällä. Okei, uskomalla Jeesukseen pääsee taivaaseen. Ja sitä me hoilattiin, se otettiin juhlasalissa kuiskaamalla, sitten normaali äänellä, sitten niin kovaa, että keittiön täditkin kuulee. Tätä mentiin muutama kerta. Meepä tekemään tänään se. Niin toisaalta sitten on tehty, ei tarvitse uudestansa tehdä. Maailma on täysin erilainen, mutta evankeliumi on sama, Jumala on sama ja meidän sanomamme on sama. Se täytyy vaan tuoda vähän eri tavalla, niin kuin näitte käden liikkeestä, että miten se pitää tuoda. Ja sitten yksi asia, mikä mulla on ollut, ei kovin hyvää, mutta on kuitenkin on tämä, että mä oon kokenut aina rukouksen tosi merkittäväksi, nimenomaan esirukouksen. Ja mä oon itse saanut sitä myöskin niin hämmästyttävällä tavalla kohdata sitä. Ja nyt kun oli näitä viimeisiä vaikeuksia, niin mulla on tosi moni tullut ja meille tullut sanomaan, että mitä sulle kuuluu, että he on muistaneet rukoilla ja he on muistaneet sua. Ja semmoisia ihmisiä, joista mulla on ollut aavistustakaan kaikista, ketä ne on tai että mistä ne edes tuntee ja tiesi sen tilanteen. Mutta tähän liittyy myöskin se, että Jumala tekee aina ihmeitä, tavalla tai toisella. Ja ainut, mikä pystyy rajoittamaan Jumalan ihmeiden tekemistä, on ihminen itse. Välillä Jumala tekee sellaisen ihmeen, että se on yliluonnollinen. Välillä Jumala tekee toisenlaisen ihmeen, sellaisen, että me jaksetaan elää vaikeissakin tilanteissa, vaikka ne tilanteet ei muutu miksikään. Joskus, hetkinen, mulla on täällä vuosiluku, koska mä mitään enää muista. 2007 mä jouduin sydänleikkaukseen. Paljon rukoiltiin totta kai, hyvänen aika hädissä, niin rukoili varmaan enemmän kuin milloinkaan, mutta ei tullut mitään semmoista ihmeellistä rukousvastausta.
sinne mut kärrättiin. Tosin Jumala antoi kyllä semmoisen rauhan, ja niin kuin mä varmaan silloinkin sanoin hoitajille, että ei mulla tässä mitään hätää ole, että jos mä en nouse tosta, niin mä oon perillä. Ja sanoin sitten vielä, että jos mä oon tässä asiassa täysin väärässä, niin sit mä en saa sitä koskaan tietää. Että mulla ei ole niin kuin minkäännäköistä hätää tässä asiassa. Jumala auttoi. No, leikkaus onnistui. Se oli pitkä ja vaikea, kun siihen liittyi muitakin asioita. Mutta se joka tapauksessa onnistui, ja mä lähdin takaisin koulutyöhön. Meni vähän aikaa, niin mua alkoi taas väsyttää. Ne oireet tuli uudestansa. Ja sitten mentiin Merjan kanssa kardiologille, joka ultrasmoa siinä puolisen tuntia tai mitä hän ultrasi ja totesi, että tämä leikkaus ei nähtävästi ole ihan onnistunut, että tässä on tämmöinen, oliko se nyt keskivaikea vuoto, mitä hän sanoi. Ja no, ei me sieltä nyt ihan ripaskaa tanssittu, kun lähdettiin, että ei se nyt mikään hyvä uutinen ollut. Mutta sitten oli hyvin pian sen jälkeen Harjavallassa tuossa kohtaa, missä nyt on matikan pää, mutta toisella puolella tolppaa, niin oli Satakunnan koulutoimikunnan kokous. Ja siellä mä sanoin sitten, että mä joudun jäämään sairaslomalle, että mä en jaksa enää tehdä ja varmaan taas uusi leikkaus edessä. Ja no, nehän sanoi sitten, että ei ne edes kysyneet varmaan, että saako vaan. Ja sanoi, että he siunaa mua. No, mä polvistuin siihen ja ne siunas se porukka. Ja mä tunsin semmoisen lämpimän virran. Ja nyt haluan selitykseksi sanoa, että mä en ikinä ole tuntenut juuri koskaan mitään. Mä oon niin perussatakuntalainen kuin olla voi, että mikään ei kauheasti liikauta. Mutta sen verran se vaikutti, että mä sanoin Merjalle, kun lähdettiin sen tilaisuuden jälkeen, sanoin, että mä tunsin semmoisen lämmön menevän täällä. En mä ajatellut sitä sen enempää, mutta kuitenkin sitten se olo parani sen verran, että mä en sitten perunut sitä kouluja. Niin, siinä oli semmoinen, että mun piti mennä kuukauden päästä sinne uudestaan tutkimuksiin. Mutta kun ne oireet hävisi ja kun mä jaksoin tehdä, niin en mä nyt sinne tietenkään halunnut mennä. Hyvänen aika. Ja Meri aina juputti välillä, että kyllä sun pitäisi sinne mennä, että kyllä, tilaanko mä ajan? Mä sanoin, ei, älä nyt kato kyllä tästä, että ei mitään hätää. Minusta en ole koskaan kauheasti tykännyt tuommoisista toimenpiteistä, niin en tykännyt mennä. No, lopulta siinä kävi niin kuin arvaatte, hän tilasi sen ajan ja mun oli mentävä. Ja me mentiin sinne, sama kardiologi, ihan Suomen huippuja Tampereella, niin puoli tuntia hän ultras silloinkin ja me oltiin molemmat siinä paikalla ja hän sanoi, että hän ei nyt oikein käsitä, että mikä tässä on, kun hän on viimeksi pistänyt keskivaavaksi vuodoksi, eikä tämä nyt niin paha ollenkaan ole, että ei tässä nyt, ei tämä vaadi mitään tässä vaiheessa ainakaan. Ja sitten se taisi olla 3 vuotta, mitä hän totesi, että tuu uudestaan 3 vuoden päästä. Jumala teki tämmöisen ihan fyysisen ihmeen, näin mä uskon. Ja vuoteen 2022, eli 15 vuotta se kesti. Sitten oireet tuli uudestaan se, ja mä menin tietenkin sitten kardiologille, tai ensin muista enää järjestystä, mutta joka tapauksessa lopputulos oli, että se vuotaa se hiippaläppä, mikä se on toi, ei aorta, kun no, joka tapauksessa. No niin, ja että se on sitten, se on pakko leikata. Ja no, siitä lähti sellainen prosessi. Vuosi sitten, vähän yli vuosi sitten, yritettiin leikata ensimmäisen kerran. Ei ole muuten kiva herätä nukutuksesta, kun lääkäri istuu sängyn vieressä ja sanoo, että on vähän huonoja uutisia, se leikkaus epäonnistui. Niin ei tullut semmoista jipioloa, mutta
Tässäkin Jumala oli mukana sillä erikoisella tavalla, että Ruotsista tuli meidän hyvä ystävä, jolla on tämmöinen vähän profetaalinen armotus usein. Niin hän sanoi ennen sitä leikkausta, että ei se välttämättä aina mene niin kuin halutaan. Se tuli jotenkin sillä tavalla, että sitten kun se leikkaus oli epäonnistunut, niin mun ensimmäinen ajatus oli, että no niin, mä tiesin tämän. Ja tavallaan se oli rohkaiseva, kuulostaa ehkä takaperoiselta, mutta se kuitenkin oli rohkaisevaa, että Jumala tiesi sen etukäteen, miten tässä tulee käymään. Sitten mentiin taas muutama kuukausi eteenpäin ja uusi yritys. Ja paljon rukoiltiin, mutta ei tällä kertaa tullut semmoista rukousvastausta kuin olisi haluttu. Ja se leikkaus, no se ei ihan mennyt sillä tavalla. Siellä kävi ilmi, että siellä on reikä niissä rakenteissa, eli sen läpään tukirakenteisiin on tullut reikä. Ja sitä lähdettiin paikkaamaan, ei purukumilla, mutta joka tapauksessa sitä lähdettiin paikkaamaan. No mä en siitä asiasta tiedä mitään, mä olin välillä tajuissani, välillä en. Ja sitten munuaiset lakkas toimimasta, ne taisi olla viimeiset sanat, kun mä Merjalle sanoin siinä vaiheessa. Sanoin tämmöisen niin kuin kauniimman version siitä. Totesin, kun meillä on, Mäkisillä on aina ollut tapana semmoinen, että jos on tiukka paikka, niin huumorilla koitetaan päästä yli. Niin puolitajussani mä olin sanonut, että no niin, siinä se nähtiin. Nyt se virtsa on noussut päähän. Ja mä jouduin siis olemaan dialyysissä muutamia kertoja ja mulle sanottiin, että kaksi mahdollisuutta on, että se joko alkaa toimia ne munuaiset tai ne ei ala. Siinä on vaihtoehdot. 50-50 oli kuulemma mahdollisuudet. No kyllä mä tiedän, että on paljon ihmisiä, jotka käy dialyysissä jatkuvasti, että ei se nyt maailmanloppu ole, mutta ei se nyt mikään semmoinenkaan ole, mitä olisi omalle kohdalle halunnut. Mutta harva teistä on saanut semmoista onnittelukorttia kuin minä olen, kun yöhoitaja toi mulle onnittelukortin sitten ensimmäisen kerran ja sanoi, että nyt munuaiset taitaa ruveta toimimaan, että no en mene yksityiskohtiin, mutta joka tapauksessa se toipuminen alkoi siitä. Mutta se, mikä rukousvastaus tässä oli ensinnäkin se, että, ja tämä oli vähän semmoinen erikoinenkin tilanne, että sellainen yökkö, kun mä jouduin pahaan kriisiin, sitten siellä se nyt kuitenkin oli aika semmoinen rankka, se oli henkisestikin aika rankka ja fyysisesti rankka se tilanne. Niin hän ei ollut mikään tunnustava kristitty, mutta hän talutti mua siellä käytävällä ja puhui mulle. Ja Jumala käytti häntä sillä tavalla, että mä pääsin siitä asiasta eteenpäin. Kyllä mä koitin yhdelle helluntaisaarnaajallekin, mutta ei hän pystynyt mua auttamaan. Aika jänniä asioita, mutta Jumala käyttää, ketä käyttää ja koska käyttää. Pääasiatta käyttää. Mutta se, mihin mä nyt haluan tässä kiinnittää huomiota, oli se, että Jumala nosti ihmisiä rukoilemaan mun puolestani. Ja niin kuin mä Merjalle joskus heikkona hetkenä sanoin, että en mä kyllä käsitä. Että kyllä mä käsitän, että jollekin suurelle Jumalan miehelle tämmöistä tapahtuu, mutta kun mä nyt en ole kovin onnistunut enkä kovin suuri Jumalan mies, mutta Jumala vaan nosti jostakin syystä, nosti esirukoilijoita ja toimi niiden esirukousten kautta. Ja kattokaa mua nyt. Mua on huvittavaa, kun mä oon aina ollut aika kalpea, siis mun ihon väri on aika vaalea ja sit se varmaan oli vielä vaaleampi näissä kuvioissa, mitä tässä tapahtui. Niin, ihmiset, jotka on välillä näki mua silloin ja sitten kun ne näki myöhemmin, niiden ensimmäinen kommentti usein oli, että sä oot ihan eri värine. Ja se oli käsittääkseni, mä ainakin otin sen positiivisena. Mutta siis tarkoitan tällä, verän tämän yhteen. Jumala pystyy käyttämään meitä jokaista. Jos et muuta pysty tekemään, ja tämäkin on väärin sanottu, jos et muuta, mutta rukoilemaan pystyt, vaikka et pystyisi kävelemään
tai tekemään mitään tämmöisiä asioita. Ja mitä asioita, jotkut osaa laulaa esimerkiksi. Se on Jumalalta tullut lahja varmasti, mutta kyllä sitä on kehitetty ja sitä on käytetty. Eikä Jumala väkisin sinuakaan pistäisi laulamaan, että kyllä se on oma valinta. Mutta Jumalan siunaus siinä on. Ja jokaisella meillä on jotakin. Ja sitten Jumala vastaa aina rukouksiin. Jumala vastaa aina rukouksiin. Aina kannattaa rukoilla. Mulle silmiä avaava tässä suhteessa oli se, kun olin jollain yläasteella ja kuluttelin aikaani välitunnilla ja selasin uskontokirjaa, yläasteen uskontokirjaa ja katsoin, mitä se helluntalaisista kertoo. Sitten oli rukouksesta ja siinä oli semmoinen maininta, että rukous muuttaa ihmistä itseään. Kyllä mä sen ennenkin olin tiennyt, mutta se ei ollut koskaan avautunut mulle ennen kuin siinä. Että rukous muuttaa ihmistä itseään. Että kun me rukoilemme jonkun puolesta, niin me saamme siitä siunauksen ja Jumala kuulee sen rukouksen ja vaikuttaa siihen ihmiseen, mutta myöskin meihin. Me pääsemme lähemmäksi Jumalaa. Nämä hengelliset asiat tulee meille vielä rakkaammaksi, kun me rukoilemme. Eikä rukous ole sellainen, että meidän täytyy niin kuin pystyä rukoilemaan joitakin semmoisia valtavia aikoja. Jokainen meistä on yksilö ja me toimimme sen mukaan, kun mitä meillä on resursseja, mutta kaikilla meillä on jotain. Että se satakuntalainen, tai mä oon joskus ajatellut, että onko se enemmän ylpeyttä kuin mitään muuta, tämä tämmöinen, en minä, ei mitään, antaa parempien mennä. Niin se en mä usko, että se on Jumalasta. Koska se, mitä mulla on, okei, mä voin sanoa, että siitä nyt ei ole ilman Jumalaa mihinkään. Mutta Jumalan avulla siitä on vaikka mihin. No niin, sieltä se tuli. Aamen. Rukoillaan vielä yhdessä.